Siinä on se jumppapallo nyt. Joo. Kuule vaate. Ei, ihan oikein. Joo. Ja suksetkin sai ei ole vielä vanhat sukset käytetty. Voiko? Ei, se on vaan... Niin, vanha. Ne on niin kuin... Ne on vanhat, ne on todella koriste, vanhat koriste, sukset. Niin. Mm-hmm. Joo. Osaatko tehdä vaatteet ihan, ihan nollasta vaatetasta? Kyllä. Se on työtä mulle 27 vuotta. Joo. Niin. Se on Eijan entinen ammatti. Heillä oli sitten oma yritys. Montako teitä oli? 10? 10 henkeä perusti yrityksen. Missä sinulla oli yritys ja sinulla oli 10 työntekijöitä. Ei, kun meitä oli 10.